Jose Protasio Rizal Mercado ya Alonso Realonda Nimion Jose Protasio Sukunimion Rizal Mercado ya Alonso Realonda Hanen Aitinsa Sukunimi Yo Jose Rizal Amatit Ovat Silma Lakari Kuva Taide Kiriailia ya Tutkia Han olesen tinut udeksastoista kesäkuuta 1800 kuusikymmentäyksi ja koulut 30. joulukuuta 1896 hän asui Calamba Filippineillä. Jose Rizalista tuli Filipinien kansallinen sankari, koska hän taisteli vapaudesta hiljaisella mutta voimakkaalla tavalla. Jose Rizal johti filippinalaisia aloittamaan vallankumouksen Espanjan hallitusta vastaan vapauden saavuttamiseksi ja Filippinien hallinnan saamiseksi. Rizalin päivä on Filippinien kansalainen juhlapäivä. Sitä vietetään joka 30. joulukuuta ja sen muistetaan Jose Rizalin Filippinien kansalainen lakarin elämää ja toita. Kiitos. Joo, kuule.